tuotearvostelu. Product review. Ryhmo ei. No. Crowmoor. Dry apple. Gider. Dry apple cider. Tää avata tämä. Must open. Very hard with one hand. Vaikeeta yhdellä kädellä. Hetki. Voitto. Victor. Se on, en ole ennen kokeillut. Never tried. Näyttää hyvältä. Looks good. Maistetaan. Taste. Maistuu nimensä mukaan uivalle omenalle. Taste is like its namesake. Dry apple. Niin. Käpely.